Morjens! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Naisen euro on 80 senttiä niminen myytti on vuosikymmenien aktiivisen rummutuksen myötä muodostunut perustelemattomaksi totuudeksi ja fraasiksi, joka ei suostu kuolee edes faktoja eessä. Naisen euron laskeminen on helppoa. Tarttee vaan unohtaa kaikki relevantit yksilön palkkaan vaikuttavat tekijät, kuten tehyt työtunnit, työvuodet, työskentelyala tai vaikkapa työn tuottavuus. Verrata sitten miesten sekä naisten keskipalkkoja toisiinsa ja ananasa vitun käämä, naisen euro on 80 senttiä. Mä haluan heti alkuun korostaa, että mun mielestä eri sukupuolten, etnisyyksien tai muiden ihmisryhmien edustajia tulisi käsitellä yksilöinä, jotka ei ole kollektiivisesti vastuussa edustamassa ryhmän muodostamista keskiarvoista. Myös julkishallinnon ja julkisen keskustelun tulisi heijastella tätä periaatetta. Ihmisen sukupuoli ei esimerkiksi kuulu valtiovallalle, sen enempää ruskeat, valkoiset kuin muunkaan väriset ihmiset ei ole vastuussa oman demografiansa rikollisten tekemisistä, eivätkä parikymppiset miehet kannata taakkaa eläkkeellä olevia ukkoja auttaneista sukupuolistereotypioista. Naisen euron, tämän naisjärjestöjen luoman eturyhmäkampanjan, on omaksunut myös AY-liike, äijäfeministit ja muut laajoista tulosiirroista haaveilevat keskushallintofetisistit. Naisen euro on potentiaalisten tulonsiirtojen ja poliittisten irtopisteiden kannalta eritoten naisille niin houkutteleva teema, että jopa patriarkaatin ja riista- ja kapitalistien kätyreinä pidetyt kokoomusnaiset on ottanut se omakseen. Kokoomusnaiset nouski otsikoihin pari vuotta sitten just naistenpäivä alla ehdottaessaan miesveroa naisen euron kompensoimiseksi. Mediakohun saattelemana ääliömäinen julkilausuma Valkopestin klassisella vitsihän se vaan oli selityksellä, mutta kannanoto olennaisesta väittämästä, naisen eurosta ei kokoomusnaisissakaan lipsuttu. Tämän yksinkertaistuksen palkkatasa-arvosta valjasti toimitusjohtajansa Jukka Kurttila suulla myös Finlayson vuoden 2017 syyskuussa. Kun Kurttilalta sitten kysyttiin Finlaysonin sisäistä sukupuolten välisestä palkkaeroista, oli nurkkaan itensä maalonen toimitusjohtajan vastaus seuraava. Ja mä lainaan. Palkkoihin vaikuttavat esimerkiksi sapaatit ja toistenkin työnantajien palveluksessa tehdyt työt. Se on monimutkaisempi asia, eikä se selviä katsomalla firmassa töissä olevien miesten ja naisten palkkakuitteja. Sulut kiinni. No niin! Ja just tästä tässä naurettavassa naisen euromyytissä on kyse, eli syvällisemmän analyysin puutteesta ja siitä, että vertaillaan vaan kahta mitään sanomatonta keskiarvoa. Mutta johdonmukaisuus ja loogisesti kestävä argumentointi ei jostain syystä pilkaha sen enempää poliittisten irtopisteiden perässä juoksevien poliitikkojen kuin hyvesignaloinnilla markkinointia tekevien yritysjohtajienkaan mieleen, ennen kuin logiikan liekit nuolee omia jalakoja. Myös Audi teki taannoin ihan tismalleen saman virheen omassa markkinoinnissaan, ja palkkauspolitiikan nyanssit aukeni heillekin vasta, kun sormi osoitti väärään suuntaan. Mitä ne tilastot sitten oikeasti sanoo palkkaeroista? No, totuus on tässä tapauksessa aikamoinen antikliimaksi. Elinkeinoelämän keskusliitto ja eurooppalaiset tilastot tylsästi osoittaa, ettei myyttistä naisen euroa ole olemassakaan, vaan erot tasoittuu, kun palkkatulot normeerataan tehtyjen työtuntien, ylitöitä ja muiden yksilön tienesteihin vaikuttavien mittarien funktiona. Tällöin selittämättömät palkkaerot on enää muutama prosentin luokkaa, ja nekin on nimenomaan selittämättömiä eroja. Ei naisvihaa ja illuminaatin katalaa juonittelua. Myös markkinatalouteen kuuluva kysynnän ja tarjonnan laki sotii naisen euronarratiivia vastaan. Jos naiset oikeasti olisi viidenneksen miehiä halvempaa työvoimaa, revittäisi naiset alalla kuin alalla käsistä ja naisten työttömyysprosentti olisi merkittävästi miehiä pienempi. Mutta kun ei oo. Mutta nääkään faktat ei ole kelevannut palkkaerokeskusteluun, vaan pitkä liuta uhripääomaansa rakastavia naisasianaisia kaivautuu aina kolostaan julistaan palkkaerojen epäreiluutta ja toteaan, että ainakin nämä selittämättömät erot menee patriarkaatin sortorakenteiden piikkiin. Mutta kun puhutaan esimerkiksi siitä, kuinka miehet edustaa yli 2/3 työtapaturmien uhreista, niin mölinä sukupuolen tutkimuksen laitoksella, naisjärjestöissä ja muissa humppaosastoissa hiljeneekin kuin taikaiskusta. Tai siis, jos tästä aiheesta koskaan puhuttais. Mutta kun ei puhuta. Mä haastan teidät
keksii vuodesta sen päivän, jolloin miesten suhteellisesti vielä naisen euroa isommasta osuudesta työtapaturmissa kohistaa samalla tavalla kuin sukupuolten välisestä palkkaerosta. Koettakaa vaikka etsiä viime vuodelta edes yksi uutisartikkeli tai tasa-arvon puolesta taisteleva feministisen järjestön kannanotto, jossa aihetta käsitellään. Onnea matkaan! Miehet loukkaantuu työtapaturmissa keskimäärin useammin ja kuolee keskimäärin noin 6 vuotta naisia aikaisemmin. Ja siihen on ihan helvetin hyvä syy. Kuten alavalinnat työelämässä ja halukkuus ottaa riskejä, joita moni nainen on liian fiksu edes harkitakseen. Työelämässä noiden valintojen palkintona on keskimäärin korkeampi palkka, jonka tavoittelua ei naisiltakaan estetty. Mutta silti naisia näkyy enemmän sairaaloissa ja sukupuolen tutkimuksen laitoksella kuin kaivoskuiluissa ja insinööritoimistojen käytävillä. Toki, moni moderni feministin sapluuna vastaus tässä vaiheessa on, että myrkyllisen äijäkulttuurin luomat sukupuolistereotypiat on patriarkaatin työkalu istuttaa meihin ajatus meidän sukupuolelle sopivasta ammatista tai kyvykkyydestä. Minkä takia naiset tahtomattaan hakeutuu huonommin palkatuille aloille kuin miehet? Mutta kysykääpä itseltänne, että millä alalla te työskentelisitte mieluummin kuin nyt ja miksette te jo työskentele siellä? Ei esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan palkkaus ole ollut alalle hakeville mikään uutinen enää useampaa sukupolvea, mutta silti ala on vielä naisvaltainen, sinne hakeneiden omien valintojen takia. Sama koskee miesvaltaista turvallisuusalaa, mutta sillä vallittavasta matalasta palkkatasosta ei ole tehty poliittista työkalua. Aivan niin kuin vaan miehet olisi täysvaltaisia aikuisia ja naiset vaan tahottomia patriarkaatin marionetteja. Riskien ottamisesta puheen ollen voitais anekdoottina todeta, että jostain syystä netistä löytyy hyvin vähän videoita, joissa naista lyyään palavalla kitaralla pää. Ja mä uskallan väittää, että todennäköisesti suuri osa ilotulitteiden perseisiin aiheuttamista palovammoista miesten pakaroissa siinä, missä kovinkaan moni nainen tuskin pystyy edes kuvittelemaan, mitä kukkaa voi saavuttaa sytyttämällä itsensä tulee ennen palavalta kiveltä alas keittämistä. Toisaalta, joskus riskiotto kannattaa ja siksi todennäköisesti lähes kaikki eeppiset roomankynttilä minikanit on tyhjentänyt mies aivan samalla tavalla kuin miesten riskialttimat alavalinnat ja elintavat muiden muuttujen lisäksi näkyy niin palkkatilastojen kuin elinajan odotteenkin keskiarvoissa. Myytti naisen eurosta on johtanut täysin älyvapaaseen julkiseen keskusteluun, johon osallistuvat korkeakoulutetut aikuiset voi kysyä esimerkiksi jotain niinkin typerää kuin miksi lastentarhaopettaja häviää yli 1000 euroa palkassa sähköteknikolla? No siksi, että esimerkiksi varhaiskasvatusala, kuten niin moni muukin naisvaltainen ala, on massiivisen julkisrahoituksen ja sen mukanaan tuoman palkkapolitiikan kautta sosialisoitu keskushallinnon kynsiin siinä, missä suurin osa talotekniikkapuolen asentajista ja muista miesvaltaisten alojen edustajista työskentelee rajusti kilpailulla yksityisellä sektorilla. Varhaiskasvatus on vieläpä ala, jossa kuka tahansa, jopa peruskoulusta valmistumaton, kotijaava vanhempi voi syrjättää alalle kouluttautuneen maisteri. Näistä syistä lastentarhaopettaja tienaa vähemmän kuin vapailla markkinoilla erikoisosaamisellaan kasvavaa kysyntää tyydyttävä sähköteknikko, huolimatta siitä, miten me subjektiivisesti näitä ammatteja arvostetaan. Jos naisvaltaisten alojen palkkoja halutaan oikeasti nostaa, niin vastaus ei ole siirtää keskushallintokoneiston päätöksellä rahaa miesten taskuista naisten taskuihin, vaan oikea vastaus on vapaa markkinatalous. Valtion osalta helpoin tapa vaikuttaa naisten keskipalkkoihin olisi purkaa naisvaltaisten alojen sosialistista palkkasääntelyä ja tehdä se työmarkkinareformi, jota tässä AY-liikkeen rampauttamassa tupodystopiassa on otettu jo vuosikymmeniä. Mitä tulee sukupuolirooleihin, niin en mä hetkeäkään epäile, etteikö osa lapsista edelleen kantaisi vanhempien sukupolvien taakkaa. Mutta kannattaa muistaa, että opetus- ja varhaiskasvatusalan työntekijöistä ehdoton enemmistö on naisia. Siinä, missä meitä jaksetaan jatkuvasti muistuttaa naisten tekevän suurimman osan lastenkasvatustyöstä. Naiset siis on avainasemassa, kun uusille sukupolville siirretään arvoja ja roolimalleja. Silti Suomessa edelleen kasvaa sukupolvia, joiden naispuoliset edustajat hakee mieluummin matalan koulutuksen, matalan palkkatason ja matalan tuottavuuden aloille, eikä esimerkiksi paremmin palkatuille luonnontieteellisille, teknisille tai matemaattisille aloille.
Jos näitä faktoja tulkitaan palkkatasa-arvokeskustelusta tutulla logiikalla, niin me voidaan todeta, että nimenomaan naiset murskaa seuraavan sukupolven naisten itseluottamuksen ja usko omiin kykyihinsä. Silti feministisessä filosofiassa kaikki on onnistuttu jollain loogisella kuperkeikalla pyöräyttää miesten syyksi. Ikävä kyllä, palkkatasa-arvosta puhuttaessa tällainen kvasitieteily ei ole ollut pelkästään sallittua, vaan myös vaadittua, eritoten asiaa tutkiva akatemian edustajilla. Näyttäkää mulle sukupuolen tutkija tai humanisti, joka on asettunut tässä asiassa akatemiassa vallitsevaa paradigmaa vastaan, niin mä näytän teille tutkija, jolla ei ole tutkimusrahoitusta. Tragikoomisimpia esimerkkejä yksilön tekemien vapaiden valintojen seurauksista on nämä kaksi kuvaa. Ja niissä esiintyvät sukupuolijakauma. Arvaatteko, kummassa kuvassa edustaa Tampereen ja Turun yliopistojen sukupuolen tutkimuksen tuore maisteriohjelma ja kummassa Tampereen ammattikorkeakoulu ja teknillisen yliopiston kyberturvallisuuden erikoiskoulutusohjelma? Mitä luulette? Kummasta porukasta tulee 10 vuodessa massia takovia asiantuntijoita ja kummasta neuroottisesti omaa uhripositiotaan ylikorostavia EU-apurahatutkijoita, jotka on vakuuttuneita siitä, että pienituloisuutensa johtuu patriarkaatin sortorakenteesta? No, ainakin me insinöörit ollaan saatu neuroosit ja pakkomielteet jo ihan syntymälahjaksi. On meillä tietysti se naisten enemmistö, joita ei vielä olla onnistettu, jota edustaa esimerkiksi Suomen BMWn entinen toimitusjohtaja Miia Miettinen. Kun Miettinen kertoi Hesari-haastattelussa avoimen tyytyväisenä elämänvalinnoista ja työurastaan miesvaltaisella alalla tiellä kohti suomalaisen yritysjohdon arvostetuimpia paikkoja, niin eipä kelevannut sekään. Alle vuorokaudessa Hesarin toimitus oli saanut kaivettua jostain sukupuolen tutkimuksen laitoksen uumenista aatteellisen feministi Paula Koskinen-Sandberg lannistaan ja vähättelemään Miettisen saavutuksia, joista Miettinen itse selkeästi oli ylpeä ja tyytyväinen. Ehtipä tämän sukupuolen tutkimuksen tutkijatohtori vielä nälävästä Miettistä siitä hyvästä, että hän oli haastattelussa kertonut silittävänsä miehensä paijat. Koska parisuhteessa kotitöitä tai hui kauhistus, miestä miellyttävä, nainen ei voi olla kuin sortokoneisto alistama tahdoton uhri. Mun mielestä naisten emansipaatio on tärkeä saavutus tiellä kohti yksilön vapauksia korostavaa yhteiskuntaa ja siksi mua ihmetyttääkin, miksi just feministit yrittää neuroottisesti säädellä sitä, mitä itsenäisiä päätöksiä naiselta sallitaan ja mitä ei. Myös MTV3 toimittaja Niina Rahkola kirjoitti vuoden 2016 lokakuussa naisten vuoden viimeisen palkkapäivän kynnyksellä, että hänestä tuntuu, kun ottaansa olisi lyöty reppana leima jatkuvalla epärehellisten tilastotulkintojen jankuttamisella. Suoraan sanottuna mä uskon, että ehdottomasti suuri osa naisista on Rahkola ja Miettisen kanssa samoilla linjoilla siitä, että ovat vapaasta tahdostaan tehneet perhesuunnittelua ja haluamansa uravalinnat, eivätkä halua uhriutuvia naisasianaisia ylen katsoa omia elämänvalintoja. Mä oon tehnyt koko työurani erilaisilla rakentamiseen liittyvillä miesvaltaisilla konsulttialoilla ja mun kokemus on se, että naiset on keskimäärin täsmällisiä, luotettavia ja mukavia työkumppaneita ja tekee erittäin laadukasta työtä. Toisaalta mun empirian mukaan naiset ei keskimäärin kilpailuta työnantajia käytännössä koskaan, eivät pyö palkankorotuksia aktiivisesti, aliarvostavat omaa osaamista ja työpanosta ja muutama on jopa ajanut itsensä työuupumukseen, kun eivät uskalla sanoa nakittajille ei. Siksipä mä kannustasinkin, kuten niin monesti aikaisemminkin, mun naispuolisia kollegoita ajamaan työelämässä rohkeammin omia etujaan. Ja röyhkeästikin etsii muutosta asioita, joihin te olette tyytymättömiä. Te olette työssänne paljon parempia ja paljon arvokkaampia, kun te uskallatte itsellenne myöntääkään. Iso ongelma tässä naisen euro-narratiivissa on se, että se rampauttaa vapaita ja henkisesti täysin kykeneviä naisia debiileiksi valtioholhosta vaativiksi objekteiksi, jotka ei kykene nousee naisasianaisten heille kaivamasta kuopasta omaa elämänsä suunnannäytteeksi. En mä voi kuvitellakaan, millaista vahinkoa tekee ihmisen psyykelle, kun hänet aivopestään lapsesta asti uskoo, ettei hällä sukupuolesta takia koskaan ollutkaan mahdollisuuksia menestyä elämässä tai
saavuttaa tavoitteitaan. Tämä feministien naisia uhrittava retoriikka kuulostaa erehyttävästi just siltä väheksymisen kulttuurilta, mistä he miehiä ja patriarkaattia tykkäävät syyttää. Suoraan sanottuna, mulle on ihan se ja saatana sama, millaisia sukupuoleen sidonnaisia kampanjoita yksityisen sektorin toimijat järjestää. Ne saa mun puolesta valita asiakkaansa millä kriteerillä hyvänsä. Mutta tää naisia uhrittuva naisen euron narratiivi on johtanut perusteettomiin vaatimuksiin suosia naisia muun muassa työmarkkinapolitiikassa, rekrytoinneissa, palkankorotuksissa, julkishallinnon jakamissa tuissa ja muilla yhteiskunnan osa-alueilla. Miehiä yritetään samalla syyllistää naisten itse tekemistä päätöksistä sekä pakottaa myös maksaa viulut aina, kun joku uhripositiotaan syleilevä feministi keksii, ettei hän olekaan vastuussa omista valinnoistaan, vaan se onkin patriarkaatin sorto, kun aiheutti pahan mieleen. Tällaisia seksistisen leimaamisen kautta juntattua härskiä eturyhmäpolitiikkaa ja perusteetonta syyllistämistä ei kenenkään tuu sietää. Oli sukupuoli mikä hyvänsä. Lapsille ei tietenkään pidä opettaa jäykkiä sukupuolirooleja ja mä toivon ehdottomasti, että kaikkia lapsia sekä aikuisia kannustettais tutkii maailmaa avoimin mielin ja seuraamaan omia unelmia ennakkoluulottomasti. Muutos parempaa kuitenkin vaatii, ettei me kohella ihmisiä minä sukupuolikollektiivien edustajina, vaan että ymmärrettäis jokaisen olevan vaan omista tekemisistä vastuussa oleva ainutlaatuinen yksilö.